Hyvää huomenta ja tervetuloa Säätötalolle Bofitin Venäjä-iskuun, tietoiskuun. Maailman agendalla aika monta kysymystä yhtä aikaa. Mä olin tässä yksi tämmöinen Eurooppa-USA-pohjainen talouskokous näissä samoissa tiloissa maanantaina. Ja kävin läpi tätä globaalia yleiskuvaa, niin jos lähdetään taloudesta, suuri kysymys on se, että kuinka ripeä on USA:n kasvu, milloin ja missä tahdissa USA palauttaa korkotasoa lähemmäs normaalia. Iso kysymys. Euroalue, Eurooppa, kuinka suuret on liian hitaan pitkittyneet inflaatioriskit? Onko mahdollista, että ne lisääntyvät aina niin, että deflaatioriski kasvaa? Kiinan talous, kauan odotettu muutos siitä, että se nojaa yksin vientiin, teollisuuteen, voimakkaaseen energian raaka-aineen kulutukseen ja siirtyy kohti palvelutaloutta on tapahtumassa. Kuinka hallittua se on? Ja nyt nähty viime kesänä vuosi sitten, että kun maailma alkoi tähän ajatukseen tottua, niin se oli suuri vaikutus pörsseihin. Kiinahan ostovoimalla mitattuna maailman suurimpia talouksia tai suurin talous. Se vaikuttanut perusyrittäjien hintoihin ja tätä kautta merkittävällä tavalla nousivien talouksien tilanteeseen. Sitten jälkeen tulee vielä öljy. Öljyhinta oli pitkään reilut 100 taalaa. Monet sanoivat, että tämä on nyt oikea tasapainotaso. Kun kartelli purettiin, tarjonta lisääntyi, niin öljy on tullut rajusti alas. Se oli suuri vaikutus. Ja vähän eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja ajateltiin aina ekonomistien piirissä, että kun öljyhinta laskee, niin se etu, mitä saadaan tuojien lisääntyneen ostovoiman kautta on selvästi suurempi kuin se menetys, mitä tulee viejille. Tämän takia se vaikutus talouskasvu on myönteinen, mutta nyt kannat on tässä vähän kaurjaantunut, että up to a point, että tietyn rajan jälkeen se alkaa vaikuttaa kielteisesti, koska se horjuttaa niin paljon öljytuottajamaiden taloutta ja kertoo sitten myös talouden näkymän heikentymisestä. Nyt se on vähän korjaantumassa. Mutta kyllä niin talouden kentällä on nyt todella monta isoa kysymystä yhtä aikaa. Hypätään sitten politiikan puolelle. Muistatteko aikaa, jolloin sisäänpäin käpristymisen ilmapiiri tai riski olisi yhtä suuri Yhdysvalloissa ja monissa Euroopan maissa kuin tänään? Me ei tätä kantaa tietenkään politiikkaan, mutta kysymys siitä, että onko vapaakauppa hyväksi, pitääkö rakentaa muureja, pitääkö pysäyttää ihmisten vapaata liikkumista, on suurempia kysymyksiä tänään kuin pitkään aikaan. Globaalisia on yksi positiivinen vaihe on nähty. Nyt me joudutaan sopeutumaan tilanteeseen, jossa tietysti vaikka kun lopputulos on positiivinen, niin totta kai myöskin häviää tässä kokonaisuudessa on. Geopolitiikan kentällä Lähi-Itä, Syyria, kysymys on edelleen auki. Ja kysymys oikeastaan ytimeltä on siitä, että miten ne valtiot kestää, jotka syntyi ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun Ottomia imperiumin loput osat jaettiin Ranskan ja Englannin välille. Selvä on se, että rauha siellä voi tulla, ellei suurvallat USA, Venäjä, Iran ja Saudi-Arabian voittoimia yhteistyössä tietysti EU:n tuella. Tämän lisäksi meillä on tietysti ilmastonmuutos, joka on muuttunut realiteetiksi. Totta kai se vaikuttaa pidemmällä horisontissa, mutta se vaikuttaa kahdella tavoin jo nyt. Kun tiedetään, että energiatuottavien yritysten kustannukset kasvaa, kun tiedetään, että luonnon katastrofit lisääntyy, niin tämä iskee jo varsinkin vakuutusyhtiöiden arvostuksiin ja pörssiyhtiöiden arvoihin. Ja asteittain vaikuttaa myöskin ihmisten liikkeeseen. Ne on sanonut, että tämä maailmankuva on kyllä kenttä on niin kuin laaja, monia kysymyksiä täynnä, ja kun enemmän oli tapana, että keskuspankki aina sormi pystyssä neuvoi politiikkaa, että hoitakaa hommanne, niin todetaan, että on aika monta isoa asiaa. Venäjä tulee aika monessa näissä taas kuvaan mukaan. Öljyhinnan putoaminen on tietysti suuri asia. Jokainen tietäisi vaikutuksen Venäjän talouteen, että siitä että täällä tänään tulette kuulemaan. Toinen asia on myöskin se, että Lähi-idässä ja nimenomaan Syyriassa Venäjä on tärkeä toimija. Mielellään kuullaan täällä sitten, kuinka tämä käpristymisen maailma Venäjälle vaikuttaa. Mutta tätä taustaa vasten, niin tässä on tänään sitten neljä alustusta. Ensin puhuu
Miikka Korhonen, Pofidin tutkimuspäällikkö, ja hän tulee tarkastelemaan Venäjän talouden nykytilaa ja tulevan kasvun mahdollisuuksia. Venäjälläkin talouden jo 2 vuotta jatkunut taantuma on hitaasti väistymässä, mutta siinä on vähän niin kuin toinen derivaatta vasta, joka, kun se kääntyy, se hidastuminen hitaammaksi, se on niin kuin positiivista. Mutta tämä muistaa tietysti, että nollataso on aika ja siihen, että kuinka vakaalla pohjalla kasvu on. Venäjällä varsinkin on vaikuttanut tietysti se, että kun investoinnit on supistuneet pitkään, niin se painaa tietysti tuottavuutta alas ja se syö kasvun pohjaa myöskin pitkällä aikavälillä. Mutta kun se tosiasia, että öljyhinta meni tuonne 30 ja noussut sitten 50 taalla, niin totta kai se Venäjä auttaa. Venäjä on niitä maita, jos sen edut näkyy myöhemmin, vaikka se on kaukana niistä huipputasoista. Ja sitten samalla pitää muistaa, että öljyvaraa Venäjää ei yksi voi rakentaa. Se on tärkeää, mutta se ei riitä. Toisessa osassa sitten vieraana on Thomas Forsberg Tampereen yliopistosta. Hän tulee käsittelemään Venäjän ja Euroopan unionin välisiä suhteita. Pääpaino on siinä, millaisia mahdollisuuksia EU:lla ja Venäjällä on liikkua jollakin rakentavalla tavalla eteenpäin kahdenvälisissä suhteissa on tilanteessa, jossa yleensä yhteisten etujen etsiminen on hyvin, hyvin vaikeaa. Me tunnetaan ne jarrut, jotka on edelleen päällä. Sitten tarjotaan kahvit ja sen jälkeen Vesa Korhonen puhuu Venäjän julkisen talouden näkymistä. Kaikki tietävät sen, että Venäjän julkisen sektori kerää varaansa energiasektorilta tai sen ympäriltä. Kun öljyn hinta laskee, se veropohja tulee alas samassa tahdissa. Silloin kun ajat olivat hyvät ja siis siinä mielessä Venäjän kannalta öljyn hinta oli korkea, niin toki Venäjä säästi paljon. Siellä finanssipolitiikkahan oli pitkään varovaista, konservatiivista. Ja nämä säästöt tietysti on auttanut, kun on ollut puskureita, mitä syödä. Sen takia Venäjä on ehkä kestänyt tämän hinnanlaskun vähän paremmin viime aikoina kuin monet muut raakaneriippuvaiset maat. Mutta selvä on se, että tämä kuitenkin vaikuttaa, ja kun Venäjän ikärakenne muuttuu voimakkaasti, niin Venäjän julkinen talous tulee olemaan ahtaalla. Viimeisessä osassa sitten meillä on puhujana Heli Simola, vanhempi ekonomisti, ja hän tarkastelee Venäjän ulkomaankauppaa. Venäjä on ilmoittanut useista toimenpiteistä, joiden tarkoituksena on korvata tuontia kotimaisilla tuotteilla. Ja on selvää se, että joka tapauksessa ruplan heikentyminen on vähentynyt Venäjän tuontia, mutta tähän mennessä kuitenkin aidosti uutta korvaavaa tuotantoa on itse asiassa syntynyt kovin vähän. Mutta toivottaa taas teidät kaikki runsaslukuisen yleisön tänne tervetulleeksi, ja Iikka Korhonen jatkaa tästä.